Äitini isä kuoli elokuun 27. päivä vuonna 1966. Hän oli ollut kova ottamaan viinaa ja usein oli humalassa hakannut kirveellä tuvan lattiaa ja pelotellut muun perheensä makuhuoneeseen lukkojen taakse piiloon. Minä parkaisin ensihuutoni pari päivää myöhemmin kello 19.55 Savonlinnan keskussairaalassa. Ensimmäinen sairastamani tauti oli kurkkutulehdus ja alkuun pääseminen elämässä oli muutenkin vaikeaa, sillä opin melko myöhään puhumaan, mutta puhumatta paras. Ehkä minun olikin luovana ihmisenä käytettävä enemmän ajatteluun aikaa kuin puhumiseen. Vielä nykyäänkin ajattelen mieluiten 2 kertaa asian ennen kuin sanon sen ääneen. Muut sisarukset tulivat perässä. Veli vajaan vuoden kuluttua, sisko 4 vuotta sen jälkeen ja iltatähtenä vielä pikkuveli, 24 vuotta minua nuorempi, toinen mustalammas samaan perheeseen. Niin siitä luultiin silloin nuorempana, kun oli lapsena aika kapinahenkinen. Lopulta kuitenkin aikuistuttuaan hän taisikin olla meistä kaikista viisain, nyt jo lukenut insinööriksi asti. Varhaislapsuus sujui Saimaansaaressa jotenkin, mitä en edes kunnolla muista, ennen kuin ollessani 2-vuotias setä ampui itsensä aitan taakse pellolle. Setä huusi hirveällä äänellä ja juoksi pellolle ja silloin pamahti ja setä kaatui maahan. Minulta tämä salattiin aina 15-vuotiaaksi saakka, jolloin serkuiltani sain kuulla sen. Vanhempani eivät olleet uskoa, että myöhemmin kerroin muistavani koko tapauksen juuri siten, kuin se todella tapahtui. Sedällä oli sokeritauti ja sokeutuminen edessä. Hän ei kestänyt sitä, mitä lie ollut iältään 30 kieppeillä. Kertoi äiti sitten joskus myöhemmin, että setä oli lueskellut mustaa raamattua ja se kirja oli sittemmin polttamalla hävitetty. Mutta minua jäi vaivaamaan se, kun äitini kertoi, että setä kirosi minut ja veljeni. En päässyt siitä taakasta ennen kuin vuonna 2000 mielisairaalassa. On minulla vähän aiempikin muistikuva varhaisesta lapsuudesta, kun veljeni opetteli häkkisängyssä seisomaan. Siinä se lapsuus meni velipojan kanssa nahistellessa ja suurempi kohokohta oli se, kun kuultiin, että meille on tulossa sisko. Velipojan kanssa huudeltiin yläkerran uunin luukusta siskoa, kun sieltä kuului niin omituisia ääniä. Pulinat keittiöstä kantautuivat yläkertaan savuhormia pitkin, kun keittiön ilmanvaihtokanava oli samassa hormissa kuin yläkerran uunit. Kun sisko sitten tuli ja sille tukka kasvoi, leikittiin velipojan kanssa kerran parturia ja leikattiin siskolta tukka. Ei siitä häävin näköinen tullut ja tietysti saatiin äidin nuhtelut vaivannäöstä. Sisko kulki aina meidän poikien mukana samoissa leikeissä, vaikka oli niin paljon meitä nuorempi. Sitten minulle tuli eteen kouluun lähtö. Minua se jännitti ja pelottikin aivan kamalasti. Kun toiset pojat pelasivat jalkapalloa koulun pihassa, minä seisoin rappujen vieressä ja pissasinkin housuihini, kun en uskaltanut mennä vessaan. En muutenkaan ole koskaan ollut mikään joukkueurheilija. Niinpä minun piti rampata sitten kasvatusneuvolassa, että saisin edes rahtusen verran itsetuntoa. Ainakin kasvoin myöhemmin pituutta niin paljon, että jouduin aikuisena katkaisuhoitoon. Kyllä se koulunkäynti sittemmin alkoi sujuakin, kun alettiin kantaa mukana pikkuautoja. Niillä oli kiva leikkiä ja kilpailla, keneltä löytyy hienoimmat autot. Musiikaaliset kykyni tulivat kyllä esille, lauloin nuotit koulussa oikein, sitä paitsi äitini kertoi minun jo ihan pikkuvauvana